sä voit opiskella siellä. Niin mikä koulu? Se sulla silloin on? Joo, mutta yliopisto, siihen vielä, ammattikoulu. Siihen vielä kolme kirjainta taakse siihen. Yliopistolla. Ei, ei vaan se, minkä sanoin tuota ennen. Opisto. Ei. Okay. En minä tiedä. Aseman. Mikä? Koulu. Joo, ja siihen kolme... Ammattikoulu. Ei, vaan siihen sen perään kolme kirjainta. Koululla. Minkä perään? Elämän koulu. Ei. En minä tiedä.